Kisiksessä. Me tultiin just äsken syömästä. Ja meillä on noin puoli tuntia vielä seuraavaan tuntiin. Ja meillä on vielä tänään 3 tuntia ja meillä oli äsken 1 tunti. Ja se oli akrobatia. Meillä oli just jalkatekniikka tunti ja nyt me mennään tanssimaan. Yeah. Oh yeah! Nyt me ollaan syömässä. On päälät edessä. Me tultiin just syömästä ja meillä oli pizza ja nyt me ollaan menossa huoneille. Skirp! Skirp! Nyt voi tehdä näin, että ei tarvitse treenata. Ja me tehtiin tanssitunnilla, kun sai heittäytyä mukaan musiikin tahtiin. Ja jampailla kunnolla. Meidän mielestä tanssitunti oli tänään parasta, koska siellä sai heittäytyä. Meidän mielestä tanssi ja akrobatia oli hauskinta. Tässä on tällainen iso peppu, siinä on korvat. Ja sitten tää on kokoista liskit. Ja sitten tässä on tällainen vyö. Ja nää taskut on tärvätteet. Kettu. Ja sitten tää on tällainen kiva väline. Ja sitten kun tää laittaa päälle,